Seuraavaksi meillä on testivuorossa 8-vuotias kainkoiranarttu Ife, jonka kanssa on ollut jonkin verran ongelmia hampaiden kanssa, että hammaskiveä ollaan käyty poistattamassa kerran elämän aikana, mutta muuten ei ole ollut mitään suurempia ongelmia. Saa Ife ottaa. Ota vaan. Kuten näkyy myöskään, hän ei kauhean innokkaasti hyökkää luun kimppuun. Ota vaan. Kyseenalaistetaan käsky. Ota vaan. Ainakin kova mussutus käy.